Mutta. Kaikki ennen sanaa mutta on yhdentekevää. On yksi sana, jota käytämme lähes huomaamatta. Se on pieni, vaatimaton, viisikirjaiminen. Mutta sen voima on valtava. Sana on mutta. Ajattele viimeisintä kertaa, kun joku sanoi sinulle jotakin ystävällistä, ja sitten lisäsi sanan mutta. Olet hyvä työssäsi, mutta voisit olla vähän tarkempi. Rakastan sinua, mutta ehkä aika on meille väärä. Hyvä ehdotus, mutta me teemme toisin. Se kaikki, mitä sanottiin ennen sanaa mutta, tuntui hetken hyvältä. Ja sitten se pyyhittiin pois. Kielellä on tapana paljastaa ihmisen ajattelu. Sana mutta toimii kuin pyyhekumi. Se kertoo, tämä on tärkeämpää kuin se, mitä juuri sanoin. Se toimii kuin erottelija. Se sanoo, unohda tuo edellinen, nyt tulee totuus. Psykologit ovat huomauttaneet, että lauseessa mutta jakaa viestin kahteen osaan. Ensimmäinen osa on kulissi, toinen osa on todellinen tarkoitus. Kun sanomme, en halua loukata sinua, mutta me valmistaudumme juuri loukkaamaan. Kun sanomme, ei tämä ole sinun vikasi, mutta vihjaamme, että se ehkä on. Ja silti me kaikki teemme niin. Me emme halua olla suoria, me pehmennämme iskuja sanoilla, jotka menettävät merkityksensä viimeistään sanan mutta jälkeen. Entä jos muuttaisimme yhden asian? Entä jos vaihtaisimme sanan mutta johonkin muuhun? Sanotaan, pidän ideastasi ja ehkä sitä voisi vielä kehittää. Tai rakastan sinua ja tuntuu, että meillä on haasteita käsiteltävänä. Pieni muutos, iso vaikutus. Sana ja ei mitätöi, vaan lisää. Se ei kumoa, vaan täydentää. Sana mutta ei ole paha. Se on voimakas, ja kuten kaikki voimakas, sitä tulisi käyttää harkiten. Kysy itseltäsi, onko se, mitä sanoin ennen mutta-sanaa totta? Haluanko, että toinen ihminen uskoo siihen? Jos vastaus on kyllä, älä pyyhi sitä pois. Sanat ansaitsevat tulla kuuluiksi ilman kumoamista. Seuraavan kerran, kun olet puhumassa, pysähdy ennen kuin sanot mutta. Hengitä, mieti. Onko se tarpeellinen? Sillä usein kaikki ennen sanaa mutta on yhdentekevää, ellei päätä sanoa asioita toisin.